Joo, tässä taas. Sopivalla määrällä kiristystä, lahjontaa ja uhkailua saa aina paljon aikaa. Turkki on päättänyt hyödyntää tässä vaiheessa tämän Suomen ja Ruotsin mahdollisen, tai no, aika selvästi näkyvässä olevan NATO-hakemuksen. Ja Turkki on päättänyt hyödynnetä tämän tilanteen. Eli tästä nyt kannattaa ottaa kaikki mahdolliset edut irti. Turkin sulttaanihan on tässä esimerkiksi näistä, että näitä erilaisia aktivisteja olisi palautettu Turkkiin, aktivisteja, jotka on kritisoinut hallintoa kai vähän, niin palautetaan ne turvallisesti sultani Erdoganin vankityrmiin. Tässä ei nyt oikein olla niin innostuneita. Tässä on loistavasti niin kuin nähdä, miten Turkki pyrkii hyödyntämään tilanteen. Aiempanahan se yritti sitä maahantuloasetta käyttää maahanmuuttajia ja siirtolaisia ja muita, mutta kun Kreikka linnotti rajansa ja muuta vastaavaa ja torjuu niitä, tämä ei ole toiminut enää siinä määrin. Osallistui se sitten Valko-Venäjän käyttöä tekemiin niin kuin niihin siirtolaisten lentoihin, mutta sekään ei mennyt oikein putke. Sitten yritti Venäjän kanssa tehdä kauppaa ynnä muuta vastaavaa, puolustustarvikkeita ja muita moittiakseen NATOa ynnä niin päin pois. Mutta tässä nyt on hieman yrittänyt tässä Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyydestä tätä irti kaikkia ottaa. Saa nähdä, miten pitkälle se uskaltaa mennä. Tässä on tietynlaista, se asettaa tiettyjä neuvottelupaketteja, niin kuin tässä tapauksessa aktivisteja ynnä muita vastaava kurdien eri järjestöjen julistamista terroristivaatimuksia, samoin sitten sen ottomaanien imperiumin rakennus niin kuin Libyan suhteen ynnä muita vastaan. Mennään muutenkin siellä Syyriassa sinne, jonne se aikoo niin kuin palauttaa Syyrian kapinalliset suoraan kurdialueelle, että tulee paljon jännitteitä. Eli tällä tavalla se pyrkii vähän parantamaan asemia. Ja luultavasti perinteistä juttu, että hei, vähän tukea hemmetin äkkiä nyt, talous pettää alta. Sehän on nyt tässä aika hienosti, mitä tässä ollaan rakentamassa. Ja tässähän on niin kuin tiettyjä ristiriitaisia päätöksiä, niin kuin ulkoministeri ja muun vasta, että Ruotsi ja Suomi on lopetettava terroristien tukeminen. Sitten tiedottaja sanoo, että ei aio estää. Tällaisia ristiriitaisia näkemyksiä antaa koko ajan. Tämä on sitä neuvottelutaktiikkaa, jolla se pyrkii pääsemään eteenpäin. Tietenkin se kai varoo vähän liikaa että ongelmia. Että itse pitäisi sitä, että no ei Turkki ja Euroopan unioni niin pitäisi ehdottomasti päästä ottaa huomioon, mitä se tekee. Se Suttali Erdogan, hän on suoraan sanottuna yhden askeleen päästä virallisesta diktatuurista. Ja sillä on niin kuin Venäjän kaltaisia ja Kiinan kaltaisia ottomaanien imperiumin rakennushankkeita. Eli se haluaa johtaa sitä imperiumiaan. Ja sitähän se tarjoilee kotiväestölle, jonka syntyvyys on romahtanut ja talous on tulossa alas. Eli sama kuin Kiinassa ja Venäjällä. Eli sillä on se harhainen käsitys tässä vaiheessa. Tai no, en tiedä, onko se harhainen, mutta ainakin se uskoo siihen kovasti. Eli lisää jälleen uutta ja mukavasti, että mitä se haluaa. Haluaa sen kurdit niin kuin kuriin sinänsä. Niin itse asiassa on mahdoton toive, koska kurdit lisääntyy enemmän kuin etniset turkkilaiset. Vuosisadan loppuun mennessä turkkilaiset on vähemmistö omassa maassaan. Eli tässä on kai jotain, eli se Erdogan tekee kansanmurhaa. Toivottavasti siihen asti ei mennä. Siinä vaiheessa se lentää Natosta pihalle ja luultavasti pakotteiden kohteeksi. Eli tämä on tällaista perustilannetta. Etupäässä Ruotsi kai kohdistuu, koska se on tavannut Syyrian kurdialueiden hallintoa ja muuta vastaavaa. Mutta katsotaan nyt, mitä tässä nyt tapahtuu. Hakemus on varmasti tulee kohta Ruotsilta ja Suomelta varmasti molemmilta. Sitten katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Henkilökohtaisesti sanoisin, että heitettäisiin Turkki pihalle Natostakin sinänsä, mutta se on kohtalaisen tärkeä liittolainen Lähi-idän suhteen ja muita vastaavaa. Mutta katsotaan, miten käy. Ainakin lehmän kaupata jatkuu. Katsotaan, minkälaisia lehmiä sitten menee myyntiin. Tässä kaikki. Jatkuu.